Se on Vespä tässä, morjes, tervetuloa katsomaan videota. Nämä Georgian kuistonet, eli tämmöiset kivipilarit on nyt tuhottu tuossa eilen aamulla Amerikan aikaa, niin ne räjäytettiin ja sitten myöhemmin sit kaadettiin kokonaan turvallisuussyistä maahan. Eli mitkä on nämä Georgian kuistonet? Ne on tällaisia, mihin on kirjoitettu 10 niin sanottua käskyä, elittien juttua. Ja näitä on, kun on niin kuin 4 eri ilmasuuntaan ja sitten jokaisessa pilarissa on sitten molemmilla puolella tekstejä, eli ne on 8 eri kieleksi. Plus sitten täällä on vielä niin kuin 4 vanhaa kieltä tuosta yläpilarin päädyssä aina. Tämä on ollut elittien semmoinen tietynlainen rituaalijutska. Mitä tässä tarkemmin lukee, niin täällä on hyviä juttuja kerrottu, miten niin kuin ihmiskunnan pitäisi elää luonnon kanssa hyvin. Ja tämmöistä näin, että on kauniin sanoin on niin kuin kierrottu sitten negatiivisiakin juttuja. Koska eihän tuohon voi suoraan niin kuin kirjoittaa mitään suoraan negatiivista. Mutta sitten kuitenkin täällä on heti alussa, että ihmiskunnan pitäisi pysyä alle 500 miljoonan. Ja meitä on tällä hetkellä se joku lähemmäs 8 miljardia, onko nyt 7,9 miljardia tai jotain. Eli meidän pitäisi, niin kuin suurin osa ihmiset pitäisi tämän mukaan sitten vähentää. Ja tässä sanotaan, että meidän pitäisi myös sitten säädellä lisääntymistä. Eli tämä on se niin kuin niiden suurin agenda ollut tässä, mitä nyt on, tiedätte, toteutettu näillä tietyillä keinoilla lähivuosina. Eli lisääntymisessä on saatu lasku ja ylikuolleisuus on saatu nousuun, mistäköhän johtuen, ei ketään tiedä, mysteeri on. Eli tämä on niinku se juttu ollut siinä. Eli tämä on niinku symbolisoinut elitin voimaa. Ja nyt ne on tuhottu, joka tarkoittaa sitä, joka symbolisoi sitä, että nyt niiden ego on ottanut damakea ja me olemme niinku ihmiskunnassa menty kollektiivisesti eteenpäin. Katsotaan tästä vielä pieni uutisvideo sitten. A unique Georgia attraction that stood for nearly 4 decades is destroyed, and now the GBI needs your help to find who did it. The GBI released video showing the moment an explosion tore into the Georgia Guidestones in Elbert County. You can see that car leaving the scene. That was just moments after the blast. Authorities say it happened Wednesday morning about 4. Crews spent Wednesday tearing down what remained of that mysterious structure, the monument often called America's Stonehenge. The stones were inscribed with 10 guiding principles, each etched in stone using languages from around the world. The meaning behind those monoliths had been unclear since the structure was built in 1980. Katsotaan vielä video siitä räjäytyksestä sitten. Right, eli semmoinen setti. Täältä se nyt näyttää nykyään, eli varjoeliitin eko on nyt ottanut osumaan, mutta tässä on nyt sitten ollut kaikenlaista teoriaa siitä, että tämä on niinku inside job. Ja Amerikoissahan muun muassa 911 oli inside job, ja siihen liittyi George Bush, mikä oli sen aikainen presidentti, ja muut, mitkä oli sitten suunnitellut sen, mutta mitä inside jobilla sitten tarkoitetaan? Se, että se on niin kuin tehty omaa kansaa vastaan ja siinä aina hyödytään jotain. Eli silloin päästiin hyökkää sitten Iraniin ja Irakiin ja niin edespäin. Mutta se ei olisi onnistunut. Ja samaan aikaan sitten saatiin hilvihiiren rikokset piilotettua sillä. Niitähän tutkittiin silloin aikoinaan, tai se tutkimus alkoi, niin sitten samalla ne paperit sitten tuhoutui, mitä oli niissä VTC, siinä oli 7 muistaakseni, mikä oli. No en muista niitä numeroja, kun niitä oli 3, mutta kuitenkin yksi niistä, käsittääkseni just se, mihin lentokone osui, niin sekin sattui just tuhoutumaan, niin se on pitkäisessä, mutta se oli niin sanottu inside job. No nyt on spekulaatio siitä, että tämä olisi jonkinlainen inside job nyt, koska tuo räjähdys tapahtui kello 4.33 tapahtui juuri siinä sekunnilla, eli siinä on 3.33,
Ja toi 33 on semmoinen, mitä noi sit käyttää aina tietyt eliitit. Mutta se voi olla, että se oli tarkoitus nimenomaan näpäytys tälle eliitille, koska 6.7., kun tämä tapahtui, oli myös George Bushin syntymäpäivä. En muista, oliko se nyt vanhemman vai sen nuoremman Bushin, mutta kuitenkin oli sen syntymäpäivä. Eli se oli myös tietynlainen näpäytys sille, sitten viittaus siihen 911, eli te tuhositte kansan tornit silloin 911, ja nyt me tuhosimme teidän pilarit. Eli vähän niin kuin semmoinen näpäytys siihen suuntaan. Eli tämä oli myös viesti, symbolinen viesti sinne, mutta et mä en näe tässä inside shopia. Me mennään kohta eteenpäin ja katsotaan, että ketä tämän olisi voinut tehdä, toteuttaa. No, tässä on hyvä meemi tästä näin. Siellä on Joe Biden kaatunut vähän pyörällä ja Xi Jinping soittaa sitten Putinille. Bro, you seeing this? Oho, nyt sori, tulee toinen puhelu sitten siellä. Pohjois-Korean tyypit siellä myös, tai tyyppi on tuossa. Ja sitten täällä on sitten Trump ottamassa selfietä. Tämmöisiä meemejä, mutta tässä on sitten tämmöinen kuva, mikä ehkä voisi selittää vähän enemmän, että mitäs on tapahtunut, ketä on ollut tekemässä. Tämä on otettu ennen sitä tuhoutumista jossain vaiheessa. Ja täällä sitten lukee, että näissä kylteissä ensinnäkin tässä on viitattu JFK junioriin, josta on puhuttu, että se olisi lavastanut aikoinaan kuolemansa. Ja silloin, kun hänen isänsä salamurhattiin, eli JFK, niin hän sitten päätti, että hän kostaa joku päivä isänsä kuoleman, ja hän on sitten jossain vaiheessa lavasti oman kuolemansa, ja tai ainakin uutisoitiin silloin aikaa sitten, että se on kuollut. Sen jälkeen ei ole kulunut mitään, mutta hän on sitten ilmeisesti nyt sitten näiden huhujen ja teorioiden ja tietojen mukaan vaikuttanut taustalla sitten, tehnyt suunnitelmaa, miten me voitaisiin kaataa tämmöinen varjoeliitti, joka aiheutti myös hänen isänsä kuoleman. Ja tähän liittyy tämä kirjain, mikä on aina puhunut sitten näistä asioista myös. Ja jos se olisi jonkinlaista psyoppia, niin aika huono psyoppi, koska se on lisännyt ihmisten tietoisuutta. Ja esimerkiksi nämä kaistojen tuhoaminen nyt, niin se toi lisää toivoa ja merkitystä, ja se oli iso ekonkolaus nyt varjoelitille. Ja se luo toivoa siitä, että hei, me voidaan vaikuttaa asioihin, joka lisää toimintaa. Eli tämä lisää semmoista intoa nyt tehdä jotain asioita, että hei, nyt on niinku tehty asioita, mekin voidaan tehdä. Totta kai voi passivoitua tässä, jos haluaa, mutta se on jokaisen oma päätös, että mitä ajattelet tätä asiaa. Tässä on tosiaan näillä tämmöiset maskit. Olisiko tässä JFK Junior ja hänen vaimonsa? Ironisesti nämä maskit sitten tässä edessä, vai onko nämä joku toiset henkilöt, sitä me emme tiedä. Mutta sitä voi spekuloida. Mutta tämä viesti, mikä tässä on, että me otetaan meidän maa takaisin, ei enää lampaita, sheep no more. Into a thousand pieces, tuhansiksi palasiksi, boom. Ja JFK lukee tuossa. Eli tämä on viesti siitä, että nämä tullaan räjäyttämään. Tämä on otettu ennen sitä räjäytystä. Jos emme, kuka? Jos ei nyt, koska. Eli tämä on niinku suora viesti siitä, että ketä tässä on nyt takana, tämän operaation takana. Eli nyt on aloitettu tietynlainen, tämä oli tietynlainen projekti, joka on yksi askel näistä monista askeleista, mitä on aikaisemmin ollut ja mitä tulee nyt tulevaisuudessa olemaan. Eli voitaisiin sanoa, että mitään ei tapahdu, mutta tämä oli taas yksi asia, mitä tapahtuu. Eli aina kun tapahtuu jotain, aina tulee joku sanoa, että mitään ei tapahdu, joka on aika ironista, koska koko ajan tapahtuu. Ja nyt jos nyt taas tapahtuu, niin voitte sanoa, että mitään ei tapahdu. Sehän on niin kuin just päinvastoin. Kun nyt tapahtuu, niin miten te voitte sanoa, että mitään ei tapahdu? Tämä on aika ironista. Okei, kaikki odottaa, että tulee niitä pidätyksiä ja muuta. Ne tulee jossain vaiheessa. Ne tulee sitten, kun ne on operaatiollisesti järkevintä toteuttaa. Ja mun mielestä tämä oli yksi etappi taas eteenpäin siihen, että ehkä näitä operaatioita on tulossa jopa lähiaikoina, mutta emme tiedä aikatauluja. Mielenkiintoisessa vaiheessa mennään. Todella siistiä, eikö ookki? Kiitos lahjoituksista, joita on tullut. Saa lahjoittaa. On todella mukavaa, että tuette mua. Ja on sitten, aion muun muassa ostaa tuommoisen tarratulostimen, jolla sitten voidaan tulostaa tarraa, niin tarroja, niin olisi kiva jakaa jonnekin eri mestoihin niitä tarroja sitten laittaa, missä voisi sitten tukea vaikka Posi TV-toimintaa. Semmoisia tarroja, että onko Suomessa
Onko Suomessa vapaa journalistisuus, mikä tämä on oikein sanoa? Onko Suomessa vapaa media, kysymysmerkki? Miksi Posi TV ei näe kaapelikanavalla, kysymysmerkki? Semmoisia tarroja, sitten katsokaa Posi TV, että semmoisia tarroja voisi tehdä ja tulostella ympäri, viedä eri paikkoihin. Niin sitä projektia voitte tukea lahjoittamalla mulle massia ja kiitos laitoksista, joita on tullut. Kyllä te tiedätte, kaching, kaching, pistetään kassa kilisemään. Kaikkia muutkin manipulaatio paskaa, niin lahjoittakaa vessa. Kaching, kaching, kaching. Näin, tällään. Tukea saa jakamalla videota. Tukea saa peukuttamalla tilavalla kanavan, kyllä te tiedätte. On tosi hyvä, että näitä nyt jaetaan. Sitten ne, ketkä vielä on Facebookissa, niin jakakaa siellä. Se on todella hienoa, että sitä saadaan sitä tietoa myös sinne. Telegramia voi laittaa eri ryhmiin. Jos teillä on Twitteri, laittakaa sinne. Ja niin edespäin. Pistetään näin uutiset jakoon. Kiitos, että katsoitte. Olette aivan mahtavia. Se on morjes. Toivottavasti ei nyt pätkinyt tuo ääni. Katsotaan, toimisiko nämä asetukset.